Me tultiin sinne pitkospuualueelle. Tässä on tätä suokasvillisuutta tässä vasemmalla ja oikealla. Täällä on aika hyvin kestävän näköiset tää pitkospuut, missä mä nyt tällä hetkellä kävelen. Tää aika lailla voisi kuvata nyt sitä vaikka Lapin maisemia, että täällä on kosteikkoa ja täällä on tosi kaunis auringonpaiste. Ja tuossa näkyy tuo Elovaaran kosteikkoalueet tuossa keskellä noin. Keltaisella on merkattu tää lenkki edelleenkin, että seurataan sitä keltaista pistettä. Mä muistan, että täällä reitin loppuvaiheessa tää olikin, koska olen käynyt täällä kerran aikaisemmin 2 vuotta taaksepäin. Tuossa näkyy minkälainen ekosysteemi täällä vallitsee, että tätä voi löytää lakkaa ja hillaakin. Sitten joskus syksyllä, mutta en tiedä, jos itsekin tulisi tänne vielä kuvailemaan, mutta saa nähdä. Tää on tosi huikea täälläkin nämä maisemat. Tykkään kyllä tästäkin maastosta, että täällä on nuo puut tosi korkeita, että me veikkaisin, että tämän pitkospuualueen mittaisi vaikka joku noin 150 metriä. Uskoisin, että olisi jotakin semmoista luokkaa. Ja täällä on muuten nuo hyönteisetkin jo heränneet, että jos sä oot tänne tulossa, niin kannattaa ehdottomasti ottaa mukaan se hyttyskarkotin. Koska tää lenkki on todellakin tämmönen metsämaisema. Mutta joo, mä päätän mun videon noista pitkospuista ja tästä suoalueesta tähän näin. Mutta tässä oli mun tää luontokierros täällä Elovaarassa. Tuu ihmeessä katsomaan tästä lenkistä se osa, mikä sulta jäi näkemättä. Mutta mä suosittelen ehdottomasti tulemaan tänne joko perheen, kumppanin tai ystävän kanssa. Mikä ettei vaan yksinkin. Mutta käy ihmeessä tykkäämässä tästä videosta, jos sä haluat nähdä näitä luontovideoita enemmänkin tässä. Mulla on tarkoituksena näitä tehdä jonkun verran vielä, mutta se riippuu ihan teistä tykkäjistä, että haluatteko te nähdä näitä luontokohteita. Eli käykää ihmeessä tykkäämässä tästä videosta, niin rupeen näyttämään näitä ihan urakalla enemmänkin. Mutta hei, oikein hyvää ja mukavaa viikon alkua just sulle ja nähdään todennäköisesti seuraavassa videossa. Moikka moi!